tänään mulla on itse Suomen parhaita joulumarkkinoita. Let's go! Meidän piti alun perin tosiaan käydä 3 eri joulumarkkinoilla, mutta mä vähän niinku katoin aikatauluun väärin ja ne yhdet meni jo kiinni. Teurastamon joulumarkkinat meni jo kiinni eilen. Ei pääse sinne valitettavasti, mutta meillä on ainakin 2 hyvää kohtaa tänään. Tässä me ihan halata oikein. Halataan vaan pitkästä aikaa. No niin, romance. Jep. Tässä kaikkea täältä löytyy. Mä en itse oo käynyt täällä vielä, mä en tiedä onko se. Mäkään en oo ikinä käynyt. No niin. Mä en tiedä, mä ajattelin, jos toi on hyvää ruokaa. Mä en tiedä, onko tää kuinka kallista, mua pelottaa vähän. Tai poroa olisi kova testaa. Oho, veikkaanko sä, että täällä on semmoista? Oiskohan. Ne on hyvän näköisiä. Kato, että tässä on heinäsirkkoja, kun vähän samanlainen tää pakkaus. Mut. Olisiko Mystery Boxia heinäsirkkoja? Se olisi kyllä hyvä. Sponsoroi. Mä voin sponssaa sen kyllä. Eikö ne on kalliita kuin mitkä? No kyllä, kilohinta on siinä 300 € paikkeilla. No niin, kilo niitä. Eikö nää oo tikkaset? Tiiäksä? Ne on jotain semmosia. Jotain. Niin lukee kyllä maitosuklaa. Chocolade. Chocolade. Me käydään vielä, mennään eteenpäin. Mä en vielä ostaa mitään, kun jos tulee jotain parempaa. Stobe. Fabianhan on kunnon alkoholin suurkuluttaja. Mä oon vähän näin kuullut. Pitääkö paikkansa? Joo, behind the scenes oikeesti. Mä esitän, että mä en juo, mutta oikeesti on ihan eri tarina. Mä en vaikin muista sitä. On jotain tosi hyvää. Mä en tiedä, mitä täältä löytyisi tosi hyvää, mutta... Jotain, mitä ei niinku sais muualta. Esimerkiksi naisen rakkautta. Tää on kyllä hyvä tuotto. Te ette voi haista ite näille, kun te ette haista näille, mä haistan. Siis mä en edes tykkää hirveästi glögistä, mutta glögin tuoksu, se on ihan... tuoksuu hyvältä. Se on hyvä, joo. Oot sä Fabian maistanut hatsapuri ikinä? Mitä se on? Se on semmonen juustoleipä. Aa. Tai juustopizza. Mä en tiedä. Se on se... semmonen... ku georgialainen pizza. Mä en tiedä mikä se on. En muista oltais sillä tilaa semmoista. Hodari, kympi, mitä? Mä meen kauppaan, jossa tuossa naki ja sämpylä mukaan. Ai mitäs täällä on? Kypärakkutaloja. Vihdoin saadaan lasten kanssa kypäreen. Onko se ilmanen? Se on tyyli ilmanen. Mä en tiedä, onko se ilmanen. Onko ei tullut missään hintaa? Chigaboo. 48 € yksi karuselle pyöriminen. Veikkaat, se ei ole ihan niin kallis. Ei varmaan. Onko tämä mainos, kun tuossa lukee, että on vasta 26. Joo, joo. Chigaboom. Niin ehkä tää on niinku... teaseri. No niin, siinä on joulumarkkina. Mä otan videon tähän. Moikka. Mä olin oikeesti siinä. Me otan vielä nuuttiin vielä. Mä en tiedä, syödäänkö me täällä vai ihan toisessa, mutta... Joo. Melkein voidaan käydä kyllä muuallakin syömässä. Joo, joo. Keskustassa kuitenkin ollaan, niin... Mä en nyt tiedä Mäkkäristä. Lassen fanit pallottaa me, että mennään Mäkkäriin. Ne oli viimeksi kyllä melkoinen sembaloo siellä. Mäkkärissä. Joo. Pelottaa mennä Mäkkäriin sen takia. Mutta ehkä nyt ei ole, kun nyt on arkipäivä. Yleensä viikonloppuissa aina tapahtuu kaikkea hullua. Lapset on vielä koulussa tai jos. Tai en mene koulussa, mutta jossain menossa, niin... Jep. Mekka tarkoittaa lasten viikolla. Eikö totta, että nyt on jo joulu? On. Mitä sä teet jouluna? Editoin. Grindi ei lopu. Mitä lasten tekee jouluna? Se... Kukaan ei kysynyt. Se kysyi itseltäni. Se varmaan aikoo syödä jouluruokaa, ainakin perunalaatikkoa ja porkkanalaatikkoa, mutta lanttulaatikko, se on ihan... Se on pahaa. Sitä ei pysty syömään. Entä niin kuin... suolakurkku, heinäsirkka, laatikko? Niitä löytyy joulupöydästä, joo. Onko niinku perinne vaan tänä vuonna uutuus? Se on nyt tämmönen uusi perinne. Joo. Ja mä aion antaa kaikille mun sukulaisille kanssa testiin. Joo, ne varmaan tykkää. Siitä tulee hyvä joulu. Joo, mä uskon kyllä. No niin, tässä on sullakin löki. Se on se aika. Mä voin ottaa tän. Mä en tiedä, onko se löki yhtään. Let's go! Sipsibaari. Tää savu saa meidät tulemaan ostamaan. Oho, 7 € pieni. Jumaleissa. Yeah. Mä jään ihastelemaan tänne ulkopuolelle. Mitä eikö tuu mukaan? Mä oon vähän ujostuttaa. No, vähän ujostuttaa. Mieti vie mun lapsen paikkaa. Vaikka mä oon sisältä lapsi, mutta... Mä en muistanut, että sä oot näin pitkä. Mulla on kova korot täällä. Mitäs me on blääne? Mä ajattelin, että jos sä oot käydä tän läpi, niin käydä tän läpi. Joo. Ollut täällä jo kerran. Ai sä oot ollut jo täällä? Joo. Tarvii sitten käydä läpi. No, haluat sä käydä läpi? En mä oon mitään ostamassa, mutta... Oletteko te ollut tossa?
No kun Lassi ei uskaltanut. Meneekö toi liian kovaa? Menee. Tosiaan me suunnataan vanhalle joulu. Eikö se ole vanhan joulu tosi? Joo. Joo. Et se onkin sisään, niin on lämmin ja mun kamerahenkilön kädet ei tärsise. Mä aloitan tossa tammikuussa ton PT-koulu. Oho, tossa koulu ohella käysin. Tuleeko se PT? Tai no olettaa, että tulee. Tarkoitus olisi. No, sulla on kyllä hyvin lähtenyt käyntiin tää YouTube-ikin ja kaikki. Joo, just meni 10 kodrikki. Let's go. Jep. Pistäkää tilaukseen. Kiitos paljon muuten 10, kun en ole sanonut millään videolla vielä ja mä oon tosiaan luonut meidän paitureihin. Sitten kun mä saan 10 koodin, mulla on vielä mun hiukset tallella valitettavasti, mutta... Koska sä meet? Heti kun mehän järjestetään, kyllä se on tulossa, älkää huoliko. Kun sinne kommentoidaan, että meepäs paitureihin, kun lupaisin no, mennä, niin... Leikkaa hiukset. Ai milloin? Kun mä lupaisin, että kun tulee 10 koodin YouTubessa, niin mä oon meidän paitureihin. Niin, niin. Että mun on pakko mennä. Mä kyllä haluis mennä, mutta mä oon luvannut, niin... Tuleeko ihan siili? Mä en oo ihan varma. Katsotaan sitten, se on yllätys. Oo, nyt me saadaan 300 piparia. Let's go! Lasse, voitko kokeilla tällaista? Miten se tehdään jouluvideo, miten voidaan pipareita? Oisko? Pitäisikö meidän tulla ensi jouluna tänne oma tällainen pöytä? Niin. Aletaan myymään jotain... Suolakurkkupuuroa. Treni. No voi tehdä ruokaa. Voi tehdä ruokaa. Fabian myy. Pysteriboksei. Nuutti myy. Treniä. Treniä. En tiedä, kuinka laillista se on, mutta... Ei täällä huomaa, jos täällä on vähän laitonta se jos... Ei tarvitse. Voi ottaa koskina, se rikkoutuu. Mulla on ihan pipoa. Älä nuutille. Ne ei oo. Lasse ottaa chiliglögiä nyt. Oho, no niin. Testis chiliglögiä. Joo. No niin, onko? Tää on vähän suolaisemmaa. Vähän ehkä joo. Onko tulista? Mielenkiintoista. No et sä tunne tulista muuten. Osta chili-glögiä. Chili-glögiä. Vie jollekin lahjaksi. En ostanut vielä glögiä ollenkaan. Voisin ihan sitä nori-glögiä ottaa yhden. Lasse meni vanhaan kikkaan, ei viittin olla ostamatta ennen. Ei niin. No mietinkin, että teikö sen vähän mukavuudesta vai? En mä kyllä olisi halunnut ostaa, mutta... Mä en tiedä, miksi sä ostin. Se ei edes kysynyt, haluatko ostaa. Mä ostan tämän jollaheksellekin. Mä tiesin, että sä menit tähän kikkaan. Niin. Joo. Lasse on liian helppo. Myyntimies. Mökiä. Hyvä sijoitus. Joo. Paljon se maksoi? 9 euroa. 9 euroa. Mut mä voin ottaa tän joulupöytään, niin pitäisikö meidän lähteä syömään? Mennäänkö joo. Raksi ois, mutta... Pitäisikö mennä? Mennäänkö me raksiin? Koskettamaan lapsuutta uudestaan. Jouluraksiin, let's go! Jouluraksiin, no niin. Siellä on varmaan piparipizzaa. No, tää on oikeesti ihan sopiva, koska tulee lapsuutta mieleen tästä. Niinpä. Voi vitsi, miksi mä ostin? Sä pelit niin halpaa, Jekko. Toivottavasti tosi nopea, mä kävellään ohi. Content. Mitä tää on? Lasse, mitä sä teit? Me ei ole syöty vielä mitään ja taisi sotkuinen tää pöytä. Hetkonen, jäikö yhtään nyt sinne? Siellä on ihan uusi pizza tullut. No tossa on jo yli puolet kyllä. Siinä on puolet just. Hyvä, puolet mulle. Niin, 50-50. Mä otettiin nuutinkaan kaikki vissiin. Lasselle ei paljon jää. Nopeet syö hitaat. Kummat joulumarkkinat oli paremmat? No, nuutti ei kauheasti niitä ekoilla ollutkaan, mutta se on käynyt niillä. Mä oon käynyt niillä. Kyllä ne senaatin tekevät. Joo, siellä oli enemmän. Siellä oli kuitenkin iso joulukuusi. Joo. Ja se karuselli. Niin, ei vaan päästy sitä karuselliä testaamaan, mutta ehkä ensi vuonna. Kyllä ne oli paremmat. Vähän surullinen vaan maisema, tai sää oli nyt, sanotaan näin. Joo. Se näyttää pieneltä. Pimeällä ihan hienolta. Tampereella on vissiin hienot markkinat. No joo. Tampereella tuntuu olevan kaikkiaan hienoa, mä en tiedä jostain syystä. No, siitä en tiedä. Se on tosi pieni. Yllättävän pieni kaupunki. Niin, joskus tuntuu pieneltä. Käy useille, usein itselle sama. Okei, tämmöisen sellaisen taktiikan. No? Aina kun menee kaverien kanssa raksiin, niin pitää ottaa paljon papereja, koska ne ei osaa itse ottaa papereja. Joo, mä huomasin, että mä olen käyttänyt, että oli sopiva. Mä luulen, että tää oli rauhallinen. Mä vielä sanoin erikseen näille äijille, että tää on rauhallinen. Tää on ihan täynnä lapsia. Tää on paras ostos, oli toi glögi. Haluut sä Fabia ostaa tän? Paljolla. 3 euroa. Se jää tappiolle. Ei se Lasse on kyllä huono myytimies. Siinä on nopea jouluvlogi. Mikä joulumarkkina on paras? Vähän oltiin vähän raksissakin, ei ollut tavallaan pelkkä jouluvlogi, mutta joka tapauksessa uskokaa itteen, ehdotus avuttaa ihan mitä vaan. Let's go!